No muruseni. No miltäs nyt tuntuu? Hyvältähän se tuntuu lähteä. Pääsee takas Suomeen. Niin. Viimeistä päivää kämpällä. Pakattu suurin piirtein kaikki mitä pakataan. Täällä on vielä yksi matkalaukku. Laatikoita lähdössä pois ja kaapit on jo tyhjiä. Ja aurinko paistaa Iranissakin. Me muutetaan taas. Me muutetaan takas Suomeen. Ollaan oltu aika väsyneitä ja on ollut vähän kaikennäköistä terveydellistä haittaa täällä. It's time to go home. Yes, yes. Vielä henki kulkee, me tullaan kotiin. Jee! Jee! Heippa Irlanti. Heippa Irlanti. Suomeen! Eikö vähän ihme, että aurinko paistaa, kun me lähdetään? Heti kun me lähdetään, niin aurinko tulee tänne. Niin. Viimeiset ruuat Irlannissa. Nam nam nam, sipsiä ja paninia. Peikeli. Jostain syystä sipsiä kanssa. Mä en ymmärrä tää sipsijuuttua. Wow. Sitten lähdettiin. Ollaan Suomessa, moro. Ollaan Suomessa. Jei. Ollaan Suomessa. Äitiin vähän pois. Ei kiinni. It's good to be home. Yeah, I'm glad you're feeling well. Katsoko ruisleipää heti ekaan? Häh? Katsoko ruisleipää heti ekaan? Joo.